Niin, sittenhän olisi ensimmäinen grillaus tällä uudella grillillä ja täällä mun leirillä yleensäkin, että ei ole muuta kuin makkara ja possulihan vartaita. Ja nyt mä yritän nyt sitten sytyttää tätä ja hakea sitä oikeaa paikkaa, mistä se syttyisi. Ei syttynyt. Mä tein tämän aluksi liian vaikeaksi tämä homman myöhemmin keksin, ettei siihen tarvitse edes tätä mun sytytystikkua, niin että kun tässä keskimmäisessä on sellainen piezo sytytys, niin sytyttää sen ensin, niin sitten saa nämä reunimaisetkin, kun siinä ei ole liekki, niin ne syttyy sitten. Ja sitten jos se keskimmäistä tarvii, niin sen jälkeen siis voi sitten vaikka sammuttaa. Mutta tämäkin huomasin myöhemmin. Joo, makkara on ja possun grillivartaita. Kantta kiinni sitten ja annetaanpahan niitä siellä kypsyä kaikessa rauhassa. Välillä vähän kurkitaan, kuten tapoihin kuuluu. En tiedä, että mä nyt on vähän turhaa useinkin tulee tähänsä kurkittua, mutta kun en tiedä yhtään, miten tämä grilli käyttäytyy, niin pitääpähän sitä sitten vähän väliä katsoa, että mitä siellä tapahtuu. Ja tuossa sitten vähän käännellään vartaita ja makkaraa. Sitten mä laitan tänne foliossa sipulit. Ihan kaksi raakaa sipulia tuolla folion sisällä. Ja niistähän tulee varsin maukasta evästä, kun ne siellä kypsyvät. Ja siitä tulee se makea esi tuolta sipulista, niin se on tosi hyvä. Joo, ja nämä makkarat mä sitten taas käännän kertalla ympäri. Ehkä on turhaa touhua näin usein sitä, mutta niin kuin sanottu, niin tämä on ensimmäinen grillaus ja täytyy vähän totutella tämän grillin tapoihin. Joo, ehkä nämä on aivan turhia touhuja tosiaan. Näin valtavan usein tätä tässä käännellään, mutta seuraavalla kerralla tietää, että voi antaa huoletta nyt olla pidempäänkin siellä. Ja nämä sivulevyt nyt tuntuu olevan teholta vähän pienempiä kuin tuo keskimmäinen, että jos tuossa keskellä olisi ruvennut tekemään tätä, niin tämä olisi syntynyt paljon, paljon nopeammin. Jokohan alkaisi olemaan kypsää, kas siinä kysymys. Kyllä ne siinä määrin ovat, että voi nostaa pois grilliltä. Makkarat ainakin näyttää olevan jo täysin bueno. Kyllä ne vartaatkin siellä. Joo, mutta vielä hetken annan olla kumminkin. Joo. Sitten vähän vaan pois grilliltä ja ruvetaan maistelemaan, että millaista tuotetta tältä uudelta grilliltä nyt sitten saatiin. Onko se mistään kotoisin? Onhan se totta kai, mutta
Mutta sipuleakin vielä vähän kääntelen siinä ja annan niitten vielä jatkaa kypsymistä ja ryhdytäänpä nyt sitten maistelemaan, mitä sieltä oikein tuli. Sellainen se nyt sitten olisi. Ensimmäinen ateria, grillattu ateria tällä vaunulla. Eipä se kovin paljon yksinkertaisempi voisi olla, mutta siinä on vähän makaronia ja sitten laitan maustena Kaisun grillimaustetta. Se on hyvä yleismauste joka paikkaan. Joo. Sitten vähän olutta siinä kaveriksi ja maistelemaan kohtapuolin sitten pääsee. Olut ainakin näyttää olevan iskussaan. Hyvin kelpaa. Siitä vähän makkara maistiaisiksi. Ei ollut mitään muuta vihreää matkassa kuin kurkkua, mutta tykkäsin, että kun mä lähdin sinne, että mulla on kaiken näköistä vaikka millään mitalla ja kyllä sinne sitä sitten on kannettu sitä kaiken maailman tarviketta, mutta eipähän sitten ollut mitään salattia sen kummempaa, mutta tämä on tätä alkuharjoittelua koko homma, että pitää niinku pikkuhiljaa opetella, mitä siellä kaikkea tarvitaan. Ja tämä on nyt yksi opettelun aihe sitten. Mutta eiköhän se tästä syömisestä nyt riitä tämä, että katsotaan sitten seuraava grillausta, joka tulee tähän perään. Niin tein sen sitten, kun makaronia tuli keitettyä niin paljon, niin seuraavaksi sitten käytin seuraavana päivänä sitä makaronia. Pistin vaan voita pannulle ja makaronit pannulle ja siinä sitten lämmitin sitä ja söin seuraavana päivänäkin vielä makaronia, että tällainen tästä hommasta tuli. Joo. Eiristä makaronia tässä grillin päällä nyt paistinpannussa. Siinä on voita mukana ja sitä siinä sitten lämmitän ihan täksi päiväksi. Joo. Ja sitten pihviä siihen kaveriksi, niin eikö sillä sitten taas tämän päivän pärjätä. Tää on nyt lehtipihvi. Siihen vähän kypsymään sitä ja kohtapa ollaan herkuttelemassa lehtipihviä.
Sitten vielä hieman makaronia täältä käännetään niin. Sehän on siinä. Pihvi on vähän tarttunut kiinni, niin kyllä vähän tapoihin kuuluu, mutta mä laitan sen tuohon keskellä, niin siellä on vissiin enempi tehoa. Noin. Siinä on suolaa ja pippuria ja Kaisun grillimaustetta. Sillä on maustettu tuo lehtipihvi. Joo, tuosta pihvistä sieltä rupeaa nestettä tulemaan, että sehän sen yleensä kertoo, että pihvi on niinku kypsä ja tältä puolelta se on täysin kypsä. Että eipä tässä muuta kuin syömään. Thank you.